antoi maailmalle, kykynsä hän näyttää. Takametsän Keimolan mies, aatteen rankimman, aikoo tehdä jotain, mitä rahalla ei saa.
miten voin kaivata sun kauniita silmiä, sointuvaa naurua sua mun vierellä. Miten voin muistella yhteisiä hetkiä, jotka oli jossain toden ja valheen rajalla. Ja mua pelottaa mennä nukkumaan, koska susta uneksi unissain on tyttö onnellisin. Ja sä tunnut niin aidolta, hyvältä ja oikealta, vaikka sitä ei koskaan ollutkaan, eikä tule koskaan. Moment I
I must go there with a lot of speed. Yeah, yeah.